ponin perään. Asetus sisään. Asetus sisään. Ponin perässä. Joo. No ja istu vaan alhaalla. Okei, siirretään käyntiin. Siirretään käyntiin. Käyntiin. Kävele, kävele. Okei. Ja raviin mars. Hyvä. Ja leuka ylös ja käyntiin. Ja päätä mihin sä oot menossa, Iida. So. No ja Fablen kanssa kun vähän aattelet niitä etulapoja tänne sisälle päin. Ja käännä. No se ei käänny. Huomaatko sä itse, kun ne etulavat jää sinne ulos? Sun täytyy vähän käyttää sitä oikeata pohjetta siellä. No, eikä niin, että sä lasket vasemman hartian liian alas. No liikauta kuolaan. Istu. Istu. Puolipidätä Jansku. Se on liian pitkä. Se on liian pitkä se poni. Koko. Ulkotuella. Ulko-ohjalla. Koko. No ja sit uutta laukaa Ida. Koko Jansku. Koko. Ulkotuella. Ulko-ohjalla kokoot. No. Vielä lyhyemmäksi. Lyhyemmäksi. So. No Sofia, fine. Okei, ja sitten voitte mennä sinne mustan perää poneella ja ratsastaa vähän isompaa laukkaa. No. Hyvä idea. So. No ja varo, ettei sun vasen jalka mene liian taakse. So, sun täytyy käyttää se siinä edessä. Ja Ida raviin. Okei, ja uusi laukannosto Ida, se ei ollut sun apu. Ja uusi laukannosto, vasen pohja eteen Ida. Se ei niinku tiedä mitä sisäjalka tarkoittaa. So, hyvä. Ja uudestaan raviin Ida, koko. Ja Jansku tänne mun taakse kokoamaan. Ja raviin Ida. Joo, ei haittaa. Ja sit raviin Ida. Käsi alas. Hyvä. Hyvä Ida. Oikein. Vasen pohja vähän edessä. Hyvä Sofia. Ja sit ulos ratsastat pitkäksi eteen. Ja koko Jansku. Ja ulko-ohjalla. Ulko-ohjalla. Ulkokannus. Jansku, ulkokannus. No, mä käsken käyttää pyöreäksi. No. Ja sama juttu Sofialle. Aika paljon saat tehdä tämmöistä niin kuin jumppaavaa sivuliikettä. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan, Sofia? Niin, että tavallaan se ei ole itseensä, tai pisteestä pisteeseen ratsastaminen väistössä ei ole se juttu, vaan niin, Sofia, että sä pystyt väistämään ja tuntemaan, mihin suuntaan ne takajalat on menossa. Hyvä. Ja sitten taas kevennätte ulkotuella ja ratsastatte suoraan. Ja sitten päästätte niin alas, kun ne menee, ilman että ne vetää teitä käsillä. So, hyvä. Hyvä. Oikein hyvä. No, älä anna se vetää, Jansku. Ja pikkuhiljaa.